Tervehdys, samoilen täällä Suomen metsissä. Ja mikä sen parempi aihe tässä olisikaan sitten kuin Vapauden liitto ja Suomen itsenäisyys- ja puolueettomuuslinja. Puhutaan vähän siitä, että mikä ero on Vapauden liiton itsenäisyys- ja puolueettomuuslinjalla verrattuna kaikkien Suomen nykyisten eduskuntapuolueiden länsimieliseen linjaan. Ensimmäinen juttu on se, että Vapauden liiton ajattelu lähtee Suomen omasta maaperästä, Suomen omista eduista. Vapauden liitto haluaa maksimoida Suomen itsenäisyyden, suomalaisten hyvinvoinnin ja vaurauden ja Suomen ja suomalaisten turvallisuuden. Länsimielisillä puolueilla kaikki lähtee siitä, että heillä on valtava epäusko Suomen kykyyn olla itsenäinen valtio. Sen takia Suomen länsimieliset puolueet kokoomuksesta persujen, vihreiden kautta sosiaalidemokraatteihin, vasemmistoliittoon, kepuun, kaikkiin näihin eduskunnan roskapuolueisiin. He eivät usko, että Suomella on kyky ja mahdollisuus olla itsenäinen valtio. Suomen historiassa tämä ajattelu lähtee jo Ruotsin valtakunnan ajasta. Suomi oli vuosisatoja osa Ruotsin valtakuntaa. Nämä ruotsinmieliset ja nykyään siis länsimieliset ajattelevat, että Suomi ei osaa olla itsenäinen. Ja Suomen historiassa tämä on toistunut kerta toisensa jälkeen. Oli sitten ruotsinmielisten jälkeen saksanmielisiä. Suomi oli juuri itsenäistynyt 1918 vain kuukautta ennen kuin ensimmäinen maailmansota päättyi Saksan häviöön. Niin kokoomuslaiset eduskunnassa halusivat Suomeen saksalaisen kuninkaan. Ja käytännössä se olisi merkinnyt, että Suomesta olisi tullut Saksan raaka-ainereservaatti, täysin epäitsenäinen osa käytännössä Saksaa. Ja sitten on toistunut, ja nykyään on ollut sitten näitä Euroopan unionimielisiä, ja aivan viimeisenä näitä amerikkamielisiä. Eli aina nyt toistuu se, että länsimieliset sanovat, että on niin turvatonta, että Suomen pitää olla osa Euroopan unionia. Suomen pitää olla osa NATOa. Ja nimenomaan, että nämä länsimieliset puolueet ja heidän poliitikkonsa sanovat, että lännen pitää olla yhtenäinen. Suomi ei voi ajaa omaa etua. Ja Vapauden liitto taas ajattelee, että Suomen pitää olla itsenäinen ja kaikissa tilanteissa tehdä oman etunsa mukaiset päätökset. Sillä tavalla Suomi voi maksimoida oman itsenäisyytensä, oman vaurautensa, kansalaistensa hyvinvoinnin ja lopulta turvallisuuden. Suomen ei missään nimessä pidä olla lännen käsikassara sodissa ketään muuta vastaan. Ja jos nyt mietitte, että ovatko Suomen nykyiset johtajat alistuneita lännelle, niin esitä itsellesi kysymys, ota vähän selvää, kuinka useasti Alexander Stubb, Petteri Orpo, Sanna Marin, Jussi Halla-aho, Riikka Purra, Antti Lindtman, ihan mitä tahansa näitä surkimuksia Suomen eduskunnassa ja muissa nykyään surkeissa Suomen poliittisissa instituutioissa. Kuinka usein he ovat eri mieltä Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen kanssa? Esitä tämä itsellesi kysymys ja mieti, onko Suomi nykyään itsenäinen. Itsenäisyys merkitsee mahdollisuutta olla myös eri mieltä. Ja nykyään Suomi ei ole koskaan erimielinen Euroopan unionin ja NATOn ja Yhdysvaltojen kanssa. Erimielisyys merkitsee sitä, että Suomi voi valita jokaisessa tilanteessa oman etunsa mukaisen linjan. Ja tätä Vapauden liitto nimenomaan ajaa. Suomen eduskunnassa ei ole itsenäisyys- ja puolueettomuusmielistä puoluetta, mutta Vapauden liitto tulee sellainen olemaan ensi vuoden eduskuntavaalien jälkeen. Anna tukesi Vapauden liitolle.